tota, jos ja sit nämä scanlation siteit, eli jos tästä on ollut jotakin niin kuin epäselvyyttä, nämä mistä mä puhuin, nämä manga reader ja tota, manga fox ja manga stream, niin ne itse asiassa tekee rahaa jonkun verran. Niillä on mainoksia, jotkut niistä myy jonkunlaista premium accessia, niin kuin vippihoikkia, jolla saa lukea enemmän tai nopeammin tai jotain muita etuja saa. Ja tota, ne itse asiassa tekee jonkun verran rahaa noissa. Totta kai niillä on myöskin suuret ylläpitokustannukset. Mutta tota, siitä rahasta ei päädy mitään sinne Japaniin, koska nämä ei ole siis virallisia julkaisijoita. Ja se, en tiedä, onko se kuinka itsestään selvää se niin ihmisen, miten tuo scanlation homma pyörii, miten se toimii. Se on, niin se on mielenkiintoinen homma. Se on niin kuin, aika jännä semmoinen A-kulttuuri tai niin kuin skene. Että, tota, ja se toimii hirveän ammattimaisella tavalla. On fiksuja, tosi kovia puurtaa töitä nämä ihmiset, jotka näitä scanlationeita tekee. Eikä ne yleensä itse siitä välttämättä mitään ansaitse. Sitten taas ne, jotka ylläpitää näitä saitteja, niin ne on usein eri ihmiset. Mutta siis tämmöinen scanlation-ryhmähän toimii sillä tavalla, että niiltä tuolla Japanissa ensinnäkin joku tämmöinen lähde, eli siellä tota, joku japanilainen tai ulkomaalainen, joka on jollakin, yksinkertaisimmillaan se on vain joku ihminen, joka menee maanantai-aamuna, kun Shonen Jump ilmestyy myyntiin tuonne tota, kombiniin, tai itse asiassa aamuyöllä, niin menee ja ostaa sen, ja sitten skannaa sen, ja lähettää sen netin yli eteenpäin. Tai sitten se voi olla joku, joka on mukana siinä, jo siinä jakeluketjussa siellä Japanissa. Eli kun julkaisija painaa niitä siinä joskus tiistaina keskiviikkona jotain 150 000 kopiota vai mitä. Tai Shonen Jumpi vissi lähemmäs miljoona. 1,5 miljoonaa. Aha, 1,5 miljoonaa, joo. Niin tota, sitten ne lähetetään näihin tämmöisiin kombineihin, eli 24H-kauppoihin joskus keskiviikkona. Sitten ne on jo lauantai sunnuntai siellä perillä, mutta on paljeteissa, niitä ei saa avata, siinä on muovit päällä. Vasta maanantaina, ettei saa niin kukaan avata, ettei story paljastu, mitä tapahtui One Piecessä, kuoliko joku vai ei. Mutta sitten kuitenkin joku aina sit jossakin syrjäseudulla menee, tämmöinen kauppan myyjä sitten repäsee auki, katsoo mitä sieltä löytyy. Yksinkertaisimmillaan vaan sitten niinku postaa tuonne Nichaneruun netabare, eli tämmöinen juonen paljastus redin, että hän niinku paljastaa, että mitä siinä seuraavassa tapahtuu. Mutta sitten itse koska voi tietää, että onko se trolli vai onko se oikea netabare, joten sitten syntyy tietysti väittely. Ja se on eräänlaista fanfictionia ja sitten, että ruvetaankin kirjoittamaan nyt feikki netabare, mitä voisi voinut tapahtua. Mutta sitten seuraava askel on se, että se henkilö ottaa siitä pari valokuvaa kamerakännykällä, todistaa sillä tavalla, mistä on kyse. Ja sitten se viimeinen askel on se, että hän skannaa sen kunnolla ja laittaa sen nettiin. Mutta sitä japanilaiset harvemmin tekee. Et siis Japanissa esimerkiksi, niin mun vaimo, joka on siis japanilainen ja lukee joskus netistä mangaa, niin siis se lukee Japanissa just näitä länsimaisilta saiteilta englanniksi. Sen takia, että ei Japanissa ole vastaavalla tehokkuudella tätä nettilevitystä järjestetty kuin meillä on, tai englanninkielisessä maailmassa. Tota, mutta sitten jotkut näistä ihmisistä, jotka pääsee käsiksi esimerkiksi siihen Shonen Jumpiin, niin ne on sitten, ne on yhteydessä näihin scanlation-ryhmiin. Ne skannaa sen koko homman, lähettää sen sitten netin yli eteenpäin sille ryhmään. Sorry. Tuossa tuli, niin voi jos olla sitä kysymyksen tai... Ole hyvä. Pienen kommentin tähän väliin, kun sä kerrot, että sun vaimo niin kun, menee käyttöön jopa näitä amerikkalaisia tai näitä scanlation-saitteja sen takia, kun se levitys ei ole niin hyvä tuolla Japanissa. On se kommentti. Niin, eikö se ole vähän niin kuin muuallakin alalla, esimerkiksi pelialalla ja musiikkialalla on nyt se, että ne on kaikki yhtiöt on ongelmissa siinä kanssa, että ne ei pysty kilpailemaan. Niin ei ole sitä liiketoimintamallia, millä voisi niin kuin tämän hetken, kun ihmisillä melkein kaikilla on netti,
ja se on voimakkaammat tietokoneet ja paremmat pelit ja vehkeet, niin ne pystyy kilpailemaan niiden kanssa, näiden ilmaisten kanssa. Esimerkiksi mitä Valve on pystynyt kilpailemaan Steamilla sen kanssa, mutta muut ei ole pystynyt peliteollisuudesta kevastavia saitteja, niin eikö sä näe silleen, että pitäisi niin kuin Japanissakin niiden julkaisijoiden kustantajien pitäisi tehdä jotain tällainen vastaavasti riimassa, että pyytää pieni maksu ja sitten laittaa sinne kaikki. Mä olen pitänyt koko brändistä mun puolesta. Mm-hmm. Kiitos, toi oli erittäin hyvä kommentti. Eli se on ihan totta, että liiketoimintamallit, mutta siis se tarjonnan puute. Että ei ole välttämättä laillista vaihtoehtoa. Mutta ennen kuin mennään siihen, niin nopeasti tämä scanlation-ketju loppuun saakka. Sitten se on yllättävän monimutkainen ketju. Se ei ole niin helppoa, että sitten vaan siihen skannattuun sivuun joku sitten kirjoittaa MS Paintissa päälle englanninkieliset tekstit. Ei näin, vaan nämä kunnon scanlation-ryhmät, ne on erittäin hyvin organisoitunut. Siellä ensimmäinen steppi on se, että joku puhdistaa sen originaalin. Se skanni on todennäköisesti huonolaatuinen, siinä on kaikkea mustaa, pöhdyys ja muuta. Ne putsataan pois, putsataan puhekuplista japaninkieliset tekstit pois, putsataan mahdollisesti ne niin kuin piirretyt merkit, jotka on jotain ääniefektejä. Hän viittaa ääniefekteihin. Sitten seuraava askel on se, että joku kääntää sen. On niin kuin kaksikielinen ihminen, joka tekee käännöksen, kirjoittaa ihan vain tekstitiedostoon sen. Sitten on vielä tämmöinen niin kuin editori tai toimittaja, joka tarkistaa sen käännöksen laadun. Ja sitten on joku graafikko, joka asettelee sen tekstin sen puhekupliin. Ja sitten siihen liittyy vielä koko se, että miten se jaellaan sitten netin. Lyhyesti sanottuna nämä on hirveän mielenkiintoisia, hyvin organisoituja ryhmiä. Ja se on vähän samanlaista kuin digitaalinen musiikki oli 10 vuotta sitten. Eli valtavasti tarjontaa netissä, ei ylläkään virallista tarjontaa, eikä ole niinkään paljon edes laillisia vaihtoehtoja. Mutta se siitä. Mutta tosiaan, miten saadaan niin kun Hiro-san messiin näihin bileisiin? Niin kuin mä kerroin siellä desktopissa, niin nyt vähän niin kuin tämän maanjäristyksen ja tsunamikatastrofin myötä, niin Japanin mangateollisuus on herännyt digitaaliseen julkaisuun. Ja esimerkiksi tämän niminen saitti kuin J-Manga on avattu Pohjois-Amerikassa. Ja tässä on takana suurimpia julkaisuja Shueisha, Shogakukan. Mutta tämä ei suoraan sanoa kauhean hyvä. Ensinnäkin siihen pääsee tosiaan vain jenkkilässä. Toiseksi se on tämmöinen standalone-saitti. Pitäisi taas luoda uudet tunnukset uudelle saitille. Mä en ainakaan jaksa luoda enää yksikään uusia tunnuksia. Se on aika kallis. Manga on melkein sama hintasta kuin ostat pokkarin kaupasta, kun digitaalinen manga pitäisi mun mielestä olla paljon halvempaa, koska siinä on pienempi tuotantokustannukset. Siinä on lyhyempi ketju välissä. Ja sitten tarvii luottokortin maksamiseen. Mä en tiedä, onko teillä kaikki luottokortit. Aika monille nuorille, jotka kuluttaa manga, niin ei luottokortteja, niin ne voi siis maksaa. Sitten täytyy aina olla äidiltä, että please, osta nyt se mulle. Ja sitten täytyy silleen, että taas sitä mangaa, se on turmelusta ja tervellystä. Niin tästä syystä tämä J-manga, niin en usko, että se tulee ottaa hirveästi tulta alle, jollei ne tietää radikaaleja muutoksia. No, viimeksi mä mainitsin myös siitä, että olen itse ryhtynyt yrittäjäksi tällä alalla. Mutta mä en kertonut siitä mitään sen tarkemmin. Enkä mä tiedä, viittikö mä nyt. No okei, okay. No jos nyt jotain. Mitä? Niin joo, mä voisin kertoa teille japaniksi tästä näin. Jos on vaadittu.